Moi kaikki! Mun nimi on Sonja Hämäläinen ja mä olen videobloggaaja. Mä löydyn YouTubesta nimellä Soikkuu ja tässä on mun kani Sparta, joka on ehkä Suomen tunnetuimpia kaneja luultavasti. Mä kerron nyt mun omia näkemyksiä videobloggaamisesta ja tietenkin siitä, että mitä mä teen ja mikä sai mut aloittamaan tällaisen harrastuksen. Ja mä aloitin tekemään näitä videoblogeja yli 2 vuotta sitten ja siitä lähtien mä oon tosi aktiivisesti tehnyt YouTubeen usein viikoittain videoita, tai siis monta kertaa viikossa itse asiassa videoita. Silloin kun YouTube perustettiin joskus 2005-2006, niin mä seurasin todella aktiivisesti ulkomaalaisia videoita, tai siis mitä jengi tekee, siis ihan mitä vaan videoita. Ne oli sellaisia viihdevideoita tai sitten videoblogeja tai ihan mitä vaan. Niin jotenkin mä innostuin jo silloin asiasta, mä en tehnyt mitään, koska mä olin tosi nuori. Ja sit mä lähdin jossain vaiheessa tekemään kavereiden kanssa ihmeitä tanssivideoita ja kaikkea ihan sikaurpoja juttuja. Laitoin ne YouTubeen, mutta niitä ei silloin kattonut niinku kukaan. Ja tää oli joskus silloin 2007, ehkä 2008. Eli siitä on oikeesti tosi kauan aikaa, kun mä ekan kerran laitoin videoita YouTubeen. Mut sitten mulla oli oma blogi ja mä innostuin tekemään sinne blogiin ihan videopäivityksen. Ja sen jälkeen mä aloin tekemään aktiivisesti just YouTubeen videoita. Joten tää kaikki lähti sellaisesta blogimaailmasta, vuorovaikutteisuudesta katsojiin ja lukijoihin. Mä muistan, että nuorena mä katsoin aina kesällä Summeria, joka tulee Yleltä. Ja Summeri oli mulle tosi sellainen, se oli niinku kesän kohokohta oikeastaan. Mä katsoin jokaisen jakson ihan innoissani ja mä kiinnosti jo silloin siinä se, just nimenomaan se vuorovaikutteisuus ja se, että ne juontajat oli tosiaan oikeasti niin kuin läsnä niiden katsojien kanssa. Ja esimerkiksi heille sai lähettää jotain fanipostia ja sitten ne näytti sen siinä Summerissa. Ja mun mielestä se oli jo jotenkin tosi makeata. Se oli vähän niin kuin sellaista aikaista sosiaalista mediaa ehkä jopa. Ja mä innostuin siitä jo silloin ja mä aloin tekemään mökillä kaikkia ihmevideoita, että mä juoksin jossain metsässä ja kuvasin itteeni ja mä tein sellaisia juontoja. Tavallaan vähän kuin Summerissa, että osallistukaa tähän kilpailuun, niin voitte voittaa tämän rantapallon. Ja jotain sellaisia ihan sikaurpoja videoita, mitä mä oon ikinä julkaissut missään. Ne oli vähän sellaista hauskaa juttua. Vähän niin kuin juontamista nimenomaan. Ja mä en edes osannut yhdistää tätä sellaiseen samanlaiseen, kun mä lähdin tekemään omaa videoblogia. Niin mulla ei missään vaiheessa käynyt päässä, että tästä voi oikeasti tulla suosittu. Mä en jotenkin ajatellut siinä vaiheessa, että ihmiset katsoo näitä videoita missään vaiheessa, mikä on tosi erikoista nyt, kun alkaa ajattelemaan. Koska nykyään Suomeen tulee tosi paljon uusia videoblokkaajia, vaikka tää itse videoblokkaus ja YouTube-kulttuuri on ollut tosi iso muualla maailmassa jo jonkin aikaa, niin Suomeen se on rantautunut oikeastaan vasta ihan tässä lähiaikoina sellaisena isona juttuna. Nykyään on mun mielestä helppo aloittaa videoblokkaaminen. Sä voit tehdä itsestäsi videon nettiin ja helposti saadaan satoja tuhansia, jopa 10 000 katsojia. Ja se on, koska se on tämän hetken juttu. Mutta tosiaan silloin kun mä aloin tekemään, niin ei ollut mitään hajua, että näitä joku katsoo. Mut mun mielestä se on aika paljon salaisuutena siihen, että minkä takia mun videoita katsoo näin monta nuorta. Mä en ole missään vaiheessa ajatellut, että mulle tulee niitä katsojia. Mä oon tehnyt aidosti omana itsenäni videoita, jonka takia sit on tullut sellainen ehkä turvallinen tapa niin kuin nuorille katsoa ja heidän mielestä mä oon tosi tavallinen ihminen, mikä on mulle tosi tärkeää ja mä haluan olla nuorille hyvä esimerkki. Nuorille on tärkeää, että heillä on hyvä itsetunto ja vaikka YouTubessa saa monesti vähän ilkeitäkin kommentteja, niin se, että esimerkiksi kuvaa itseään, puhuu kameralle, kertoo omia mielipiteitään, miettii oikeasti, että kuka on itse ja näkee itsensä niin kuin konkreettisesti kamerasta, niin mun mielestä sekin jo itsessään parantaa itsetuntoa. Ja videoita ei ole pakko julkaista suurelle määrälle ihmisiä, joten mun mielestä sen takia ehkä videoblogit on tosi mielenkiintoinen tapa varsinkin nuorille ilmaista itseään. Ja mä olen itsellekin tää videoblogiharrastus on avannut niin paljon ovia. Ja ei pelkästään sen takia, että mä oon saanut suosiota ja katsojia, vaan oikeasti just nimenomaan itsetunnon takia. Ja se on mun mielestä hienoa, että vaikka videoita ei julkaisis, niin mun mielestä on ihan loistavaa tehdä videoita ihan vaan niin kuin omaksi iloksi, niin kuin mä teen nuorena joskus mökillä metsässä. Tää videoblogikulttuuri on joillekin vähän
outo juttu vielä. Mulle se ei ole koskaan ollut, jos mä teen videon ja laitan sen nettiin, niin mulle se on oikeastaan, siis se on niin normaali asia, että mä en ajattele sen enempää. Mä vaan laitan sen sinne ja sit se on siellä. Mä oon itse asiassa nyt vähän aikaa sitten alkanut kelaa sitä, että ihan kaikki ihmiset ei ihan niinku ymmärrä sitä, että mikä se juttu niin se on ja mikä se pointti on videoblogissa. Ja mun mielestä videoblogin pointti on nimenomaan se, että jotkut tietyt ihmiset katsoo sun videoita. Se tavoittaa ehkä yhden ihmisen, se tavoittaa ehkä 10 000 tai 200 000 ihmistä. Sillä ei ole mitään merkitystä sillä, kuinka paljon sitä katsotaan ja ketkä sitä katsoo, mutta nimenomaan harrastuksena se, että edes joku katsoo tai että se jollekin tehoaa, jollekin se on tärkeä juttu, niin mun mielestä se on se hienous tässä videoblogin tekemisessä. Ja sitä ei mun mielestä tarvii muiden ymmärtää ne, jotka ei katso juuri sitä tiettyä videoblogia. Eli mä kohdistan mun videot mun kohderyhmälle, ja ne, jotka ei ymmärrä, niin ne ei ole mun kohderyhmä, ja ne ei välttämättä sitten, tai niitä ei niinku tarviikaan ymmärtää, ja mä en välitä siitä, että jos joku ei ymmärrä. Multa kysytään usein, että mitä videoita mä katon, minkälaisia. Mä en osaa ikinä sanoa mitä yksittäistä, koska mä seuraan aika paljon videoblogeja silleen satunnaisesti, mutta muhun iskee eniten aitous. Se on se ihan ensimmäinen juttu. Mä en ole mitenkään hirveän kiinnostunut siitä, että jos joku on todella taitava, esimerkiksi kuvaaja tai editoija, totta kai sekin on makeeta, mutta ensisijaisesti mä katson sitä ihmistä, sitä persoonaa siellä kameran takana, tai kameran linssin takana. Ja jos mun mielestä ei ole mielenkiintoinen henkilö, niin mä en mitenkään ihmettele sitä, että miksi tää tekee videoita, vaan mä menen seuraavan ihmisen, joka on varmaan sitten mielenkiintoisempi. Mutta sen mukaan mä katson videoita, ja mulle ei merkkaa mitkään tilaajamäärät mitään, eikä katsojamäärät, ei mitkään. Ja mun mielestä sillä ei pitäisikään olla mitään merkitystä. Mut ei mulla muuta. Mun mielestä tää avarsi ehkä vähän YouTube-maailmaa, mitä se on ja ketä ihmisiä siellä takana on. Suosittelen todella lämpimästi kokeilemaan myös videobloggaamista. Ja niitä videoita ei oo pakko tietenkään julkaista. Moi moi!